No, Sami Heinonen, 26-vuotias voimamies Raumalta. Paljasjalkainen. Kyllä. Missäs päin olet syntynyt Raumalla? Ihan tuossa Rauman, puhutaan tämmöisestä Kourujärven asuinalueesta, siellä olen koko ikäni asunut ja kasvanut siellä niissä nurkissa. No, kaikki alkoi joskus, on aloitellut hiihtoa, se on ensimmäinen ollut, että äiti vei hiihtämään ja hiihtelin siinä aika monta vuotta rastiluko riveissä ja sitten kesäisin pelasin jalkapalloa myös. Ja sitten hiihto ja jalkapallo tuli harrastettu noin 6 vuotta ja sitten siinä loppuvaiheella otin vielä uppopalloharrastuksiin. Ja olin semmoinen yhtä pitkä kuin nyttenkin ja huomattavasti hoikempi vaan. Eli sanottiin, että tarvitaan lisää voimaa. Ja sitten ajauduin punttisalille sitä myötä hakemaan vähän voimaa, että se suksen sauva ottaisi paremmin sinne lumeen kiinni. Ja sitä kautta sitten huomasin, että siinä voimaharjoittelussa oli jotain kuitenkin, mikä kiinnosti aika paljon. Ja etenkin se, että voimaa tuntui olevan jo valmiiksi. Ja lisäksi se, että kehitys oli aika huomattavan nopea silloin aluksi. Että vertaisin ikätovereet, ketkä oli käynyt jo salilla aikaisemmin, niin heihin verrattuna tosiaan kehitys oli sitä luokkaa, että alkoi kiinnostaa yhä enemmän tämä voimailupuoli. Ja sitä myöten mä ajauduin sitten ihan penkkipunneruskilpailuihin, sitten myöhemmin voimannostokilpailuihin. Ja sitten tämä on kasvanut koko aika, vielä ei enää loppu, että mihin jäisi tässä mennä. Niin. Sä oot 195 senttiä pitkä. Minkä ikäisenä olit tämän mittainen? Kyllä mä muistaisin, että 16 vanhana olin saman mittainen jo, mutta ei painoa ei ollut välttämättä ihan 80 kiloakaan vielä. Pituuskasvu oli tosi nopeeta silloin murrosiassa. Paljonko nyt on painoa? Nyt paino on tällä hetkellä 135 kiloa. Et muutosta on tullut tässä noin 10 vuodessa, niin muutama kilo. Vai. Kyllä, 93 meni armeijaan ja sitä ennen en ollut käynyt oikeastaan kuin just penkkipunnerus ja voimannostokilpailus. Ja armeijassa nyt voimannostajia ei pidetty niin, niille ei annettu niin suurta semmoista harjoitusvaltaa. Niin. Ja sitten taas yleisurheilijat sai. Ja mä ajattelin silloin sitten, että no mäpä ilmoittaudunkin yleisurheilijaksi kuulan työntäjäksi sinne. No sitten piti mennä testaamaan, että paljonko se kuula lentää. Ja sitä työnnettiin sitten yli 15 metriä, mikä oli raja SM-kisoihin, jolla perusteella mä pääsin prikaatinvalmennukseen, mikä tiesi sitä 4-5 harjoittelukertaa viikossa. Armeijan aikana menin pääsykokeisiin, teku. Mä hain Raumalle ja Helsinkiin, silloin mä pääsin molempiin teknikkokoulutukseen Raumalle ja insinöörikoulutukseen Helsinkiin, mutta jostain kumman syystä ei ollut rahkeita silloin vielä Helsinkiin muuttamaan. Eli halusin elää vain Raumalla ja menin tuohon teknikkokoulutukseen ja kävin sen loppuun. Ja nyt sitten lähdin jatkamaan syksyllä 98 lähdin jatkamaan teknikosta insinööriksi. Ja tässä sitä nyt opiskellaan tällä hetkellä insinööripapereita odotellessa. Sä oot nyt tänä syksynä. Kyllä, tänä syksynä. Tai syksyllä 98. Missä tämä opiskelu tapahtuu? Opiskelu tapahtuu Satakunnan ammattikorkeakoulussa, eli meidän opiskelupaikat on Porissa ja Laitilassa lähinnä, ja välillä Raumallakin. Eli sä oot insinööriopiskelija. Kyllä, insinööri. Milloin tämä sitten tämä varsinainen vahva mies homma ekan kerran niin kun tuli kuvaan? Tämä tuli kaikki sillä lailla joskus. Vähän niin kuin aluksi oli niin kuin puoli vahinkoakin se, että Nummisto Ilkan työ 95 vuonna yhden kaverin avustuksella menin sitten juttelemaan Ilkan kanssa. Ilkka sanoi, että tuu kantamaan, heillä on musta kivi, 140 kiloa painava kivi, ja mä lähdin kantamaan sitä kiveä, ja mä en saanut sitä nousemaan lainkaan ensimmäisellä kerralla. Sitten mä kävin 3 kertaa vielä lisää siinä 95 kevään aikana, ja mä sain sitten kannettua jo 20 metriä sitä kiveä. Ja se kivilaji oli silloin 95 Suomen vahvimieskilpailussa. Ja Nummisto kehuttu, että ota osa näihin Suomen vahvimieskilpailussa. No mä lähdin sitten, mä olin silloin 22-vuotias ja odotukset sitten kilpailusta ei ollut mitenkään hirvet, koska tiesi, että olin nuorin kilpailija ja varmasti kokemattomin silloin. Se oli 95 ensimmäiset, kyllä, vahvimieskisat. Ja menin siinä kilpailuun sitten ja no sitten kävikin sillä, että tulin ehkä vähän tuurillakin. Tulin toiseksi siinä lajissa. Et voittaja oli silloin Marko Varalahti, joka samana vuonna voitti maailmanmestaruus pronssia samassa lajissa.
Et en mä niin kauhean huonolle kaverille silloinkaan hävinnyt. Niin mistä se tuuri tähän tuli nyt? No tuuri ja voima. 140 kiloa meni tuurilla ylös. Niin. Ei multa vaan menisi kyllä tuurillakaan. Kyllä. No miten sitten siitä eteenpäin? No siitä eteenpäin. Sitten ajattelin, että ehkä vähän ylimielisestikin siinä, että oli että näin hyvin meni kilpailut, vaikka ei oltu harjoiteltu koskaan. Et no 96 tuli taas Suomen vahvin mieskilpailu ja ajattelin, että mennään kokeilemaan. Taas kävin hiukan Nummiston tykön kokeilemassa farmarikävelyä ja muita lajeja. No sitten ehkä tämä kostautui, tämä ylimielisyys siinä kilpailussa, jäi neljänneksi sinä vuonna. Et se ei nyt, siinä oli pienet pisterot siinä kärjessä, mutta kuitenkin neljäs sija, niin ei se ollut sitten niin hirveän hyvä tulos verrattuna aikaisempaan vuoteen. Ja sitten tuli jatkettiin harjoituksia, ajattelin, nyt täytyy panostaa hiukan enemmän. Tuli 97 vuoden Suomen vahvimieskilpailu, johon oli ilmoittautunut myös Jouko Ahola. Ja Aholan kanssa harjoiteltiin yhdessä, tiesi, että Ahola on tosi kova kaveri. Ja 97 kisoissa Ahola voitti ja olin itse kakkonen. Mut se tässä lohduttaa aina, taas kerran kakkonen, mutta se, että Ahola voitti samaisena vuonna maailman vahvimieskilpailu, ollen kaikkein vahvin. Niin taas kerran voidaan todeta, että en paljon huonommalleni hävinnyt. Edelleen on tulevaisuuden lupaus siinäkin. Uskoisin. Eli tämä kakkossia oli 1997. Joo. Ja Ahola voitti ja oli samana vuonna maailman vahvin. Sitten sä oot kisannut aika paljon tässä. Täällä on toistakymmentä kisaa siinä samana vuonna. Et sulla on hyviä sijoituksia ympäri Suomen. Kyllä, eli Ahola opetti mulle sen ainakin se 97 kisan jälkeen, että täytyy olla rutinoitunut kilpailu. Et mä en ollut elämässäni koskaan kilpailut, ne oli alle 5 kappaletta voimamieskilpailua 97 ennen vielä. Mutta sen jälkeen mä aloin kiertämään niitä systemaattisesti ja se määrä on joka vuosi lisääntynyt. Eli 97 oli 13 kilpailua, nyt vuonna 98 niitä on takana jo 19. Ja ensi vuodeksi ollaan suunnittelemassa noin 25 kilpailu. Kalenteri, kyllä ne tulee lisääntymään tässä. Se on pakko, jos meinaa pärjätä. No entäs tämä mennyt vuosi, tämä 1998, voisitko sä kertoa sen merkittävimmistä kisoista? No siinä oli taas, alkuvuodessa panostin Suomen vahvimieskilpailuun, mutta nyt jostain kumman syystä tunsin olevani paremmassa kunnossa kuin koskaan aikaisemmin. Mutta kaikesta huolimatta huonoin sijoitus kautta aikoina olin viides Suomen vahvimieskisoissa. Ja tämä Janne Virtanen voitti tämä paini ja hänellä oli sit edellytykset niihin lajeihin, että lajit oli ehkä vähän kestävyyspainotteisia, niin en ollut varautunut niin hyvin niihin. Olin enemmän hankkinut semmoista voimapuolista. Ja no sitten Suomen vahvimieskilpailujen jälkeen kävin kesällä, kiertelin tuossa monia kilpailuja, pienempiä kilpailuja. Tuli voittoja, tuli hyviä sijoituksia. Sitten loppukesästä pääsin Liettuan Grand Prix-kilpailuihin, ensimmäinen kansainvälinen kilpailu. Siellä olin kuudes. Jokseenkin olin jälleen kerran saivarrellen. Olin toisena siihen asti, kunnes tuli viimeinen laji, tukkitaistelu, jota en koskaan ennen tehnyt. Ja siinä putosin ja sain 0 pistettä. Ja siitä tämä kuudes sija johtui. Sitten sen jälkeen kuitenkin mun kyvyt huomioitiin siellä Liettuassa niin hyvin, että siellä oli tämä Vahvimiesliiton edustaja paikalla. Ja hän kutsui mut sitten Aholan pariksi joukkueen maailman vahvimieskilpailu Hollantiin. Heti seuraavana viikonloppuna, eli siinä ei valmistelui kerjennyt. Tämä oli elokuussa. Tämä oli elokuussa. 98. Kyllä. Ja Riku Kiri piti lähteä alkuperäisen suunnitelman mukaan Aholan kanssa sinne, mutta Rikulla oli jotain käsien kanssa tai ongelmia, niin hän ei lähtenyt ja mut sit kelpuutettiin siihen porukkaan. Ja siellä meni kisa oikeastaan. Mun mielestä se meni tosi hyvin, että me tultiin toiseksi. Että hävittiin Hollannin joukkueelle puolella pisteellä vaan. Aholla tietenkin hallitsevana maailman vahvimpana miehenä ei ollut välttämättä ihan tyytyväinen kakkossiaan, vaikka ei hävitty kuitenkaan kuin puoli pistettä. Onko tämä sun ura nyt niinku kohokohta? Tämä on nyt kohokohta. Pari maailmanmestaruushopea. Kyllä, tämä on 98 elokuussa. Niin, sit sulla on vielä Suomi-Ruotsi-maaottelu on ollut myöskin. Joo, heinäkuussa Rauman jäähallissa käytiin Suomi-Ruotsi-ottelu 98, joo. Ja sen Suomi voitti sitten, vaikka tällä hetkellä onkin ruotsalainen on maailman vahvin mies, niin kaikesta huolimatta Suomi,
Suomessa oli niin kova joukkue, että voitettiin se. Sitten sulla on ollut tänä vuonna, sä oot ollut Marokossakin tämmöisenä esikilpailijana. Joo, Marokossa oli nämä maailmanmestaruus. Joo, maailman vahvimieskilpailut oli Marokossa. Ja olin siellä itse paikalla noin 3 viikkoa. Kävin testaamassa niitä lajeja ja suunniteltiin niiden järjestäjien kanssa, ne tehtiin niitä ja yritettiin saada toimivat kilpailut ja niin poispäin. Ja sielläkin olisi ollut mahdollisuus ehkä päästä kilpailuun, mutta siellä oli tämmöistä mahatautia vähän liikkeellä. Ja monet kilpailijat, kuten minäkin, sairastuttiin siihen ja sitä myötä oltiin sitten poissa pelistä. Et. No Sami, sä oot nyt 26-vuotias, eikö sä ole kuitenkin niin kuin nuorimmasta päästä? Kyllä mä olen, joo. Et Aholahan voitti viime vuonna, kun hän voitti maailman vahvimman miehen ja hän oli 27-vuotias ja hän oli nuori, koska on maailman vahvimieskisa voittanut. Et sä oot edelleen niin kuin nuorimmasta päästä? Joo, kyllä. No mites tulevaisuus? Sä opiskelet insinööriksi ja tuleeko susta nyt sitten insinööri vai voimamies vai voimainsinööri vai mikä? Sitä ei tiedä vielä. Et halut olisi kovat tietenkin, kun on nuori ja vahva, niin koittaa, että mihin voimat riittää sitten. Et se on vaan, nämä tämänhetkiset tilanteet on semmoisia, tarvitsee hiukan töissäkin käydä ja kouluun käydä ja sitten vielä harjoitella. Et ne on 3 asiaa, mitkä ei kuule kuitenkaan käsi kädessä. Et jos ja seurustella vielä. Niin, seurustellakin. Sekin on vielä työntäyteinen aihe. Mitä tulos olevia kisoja nyt? Onko mitään tällä hetkellä sovittuja kisoja näköpiirissä? Ei ole ihan varmoja, mutta sanotaan semmoisia 90% kisoja on Grand Prix-kilpailu Helsingissä Hartwall Areenalla. Milloin se on? Saattaisi olla maaliskuun puolessa välissä. Nyt meillä on joulukuun 98, eli se on maaliskuussa 99. Kyllä. Ja joo, siitä kuukausi eteenpäin olisi Suomen vahvimieskilpailu. Ja missäs ne on sitten? Ne on jossain Turun seudulle tarkkaa paikkaa, mutta ei ole kaukana tässä Etelä-Suomessa ollaan. Ja sen jälkeen olisi sitten tämmöiset pari Suomen mestaruuskilpailut. Ja sen jälkeen olisi Euroopan mestaruus parikilpailut. Nämä olisi 99. Joo, nämä olisi kesäaikaa. Sitten tulisi taas, olisi se Kiinassa joukkue parikilpailu. Milloin se? Se oli syksyllä, elokuussa. Syksyllä 99. Kyllä. Just. Mitä no, sä näet 10 vuoden päästä Sami Heinosen elämässä? No se olisi ainakin, että olisi tietäisi sen, että mihin olisi päässyt tässä voimaurheilussa. Ja tietenkin opiskelut olisi päätökseen ja olisi ehkä se, että olisi saavuttanut jotain, koska tällä hetkellä nälkä on suuri, että olisi hieno saavuttaa ja menestyä tässä lajissa, koska tätä näin pitkälle harrastanut. Eli 10 vuoden päästä olisi hieno olla tosiaan, että olisi ollut se vahvin joskus ainakin. Maailman vahvin. Maailman vahvin. Et se on sun tavoite. Maailman vahvin, eli kaikkein vahvin. Entäs terveys? Terveys on tietenkin kaiken A ja O, eli siihen, nämä on semmoisia lajeja kuitenkin, että nämä rassaa tosi paljon jäseniä ja miksei tuota pääkoppaakin. Et kyllä se rasittaa, kun täytyy vähän ajatella kuitenkin kaikesta huolimatta. Et kyllä tämä niinku terveyteen täytyy myös panostaa, et terveenä. Eli 10 vuoden päästä olet niinku terve, 36-vuotias, maailmanmestari, insinööri. Onko se Raumalla? Todennäköisesti olen Raumalla. Haluat olla Raumalla? Kyllä. Et kyllä tämä raumalaisuus on kuitenkin. Onko se naimisissa vai yksin vai mitä se on? Todennäköisesti naimisissa. Todennäköisesti naimisissa? Kyllä. Jonkun naisen kanssa? Jonkun naisen kanssa.